Aloha. Havailta. Aloha Havailta. Eli tässä pieni esittelyvideo Juhan kalaja myöhemmin kanatarhasta. Kalaja vihannes tarha eli aquaponics. Tässä ylhäältä katsottuna näkyy nämä vihannekset tietysti ja tuolla takana alhaalla kala-allas. Tätä mä katson tarkemmin mitä siellä on. Okei. Ollaan nyt, mennään tästä, esitellään näitä kasvoja vähän ja sitten systeemiä tarkemmin takaisin tullessa. Käydään molemmat päät läpi. Tästähän se alkaa kasvit. Mulla on pieni kasvitarha, taimitarha tässä, missä pallukoissa, ne on oikeastaan vuorivillaa, missä kasvatetaan, pannaan siemenet aluksi kasvamaan. Siinä on pieni kasvi, puutarhata, mikä se on, kasvihuone, pieni kasvihuone. Mutta tässä näitä kukkia ja tai lähinnä vihanneksia on, eli tomaattia heti tässä alussa. Siinä on vihreitä, olisiko sipulia, vihreä sipuli, eräänlaista vihreitä sipulia siinä myös. Basilika, erittäin iso pensas, suurin mitä on koskaan kasvattanut. Eli toista kertaa yritän ja tässä systeemissä näköjään kasvaa tosi hyvin. Siinä on sitten persilja, olisiko se parsley, persilja, minttua, tillia on siinä, pieni tilli. Sitten siinä on kaalia tuolla takana. Ja Kiinan kaali, bok choy. Osa näistä on jo päässyt vähän liian isoksi, kun ne kukkii. Ja siinä mielessä eivät ole enää parhaassa syöntikunnossa. Jatketaanpa matkaa tästä. Minttu uudestaan siinä. Taas on minttua, tomaatti siellä. Ja tässähän systeemin sydän, se bell siphon. Käydään nämä kasvit läpi ensin. Siinä on romaani, tai baby romaani. Mahtavan herkullisen näköinen. Kasvaa tuossa pelkässä vedessä. Ja minttua uudestaan. Siinä on tilli. Kahvi. Maistaa, onko se vielä hyvä. Konaa kahvia on muuten. Täällä, katoppas. Kasvit kasvaa pelkästään vedessä. Juuret on täällä vedessä ja mä esittelen näitä systeemiä kohta vähän tarkemmin. Nuo yläkasvit kasvaa pelkässä hiekassa. Tai ei oikeastaan hiekassa, vaan kivimurskeessa. Tämmöisessä kivimurskeessa, joka on isolta saarelta laavakivimurskeetta. Ja maata tässä systeemissä ei ole ollenkaan. Ja mennäänpäs vielä tästä takaisin. Siinä on parsley, flat pea parsley ja persilja. Mahtavan kokoinen pensas kanssa ja tämä on pelkässä vedessä ja tuo tuolla ylhäällä on siinä kivimurskassa. Sitten tämä viimeinen allas tässä on täynnä tämmöistä azolla or duckweed. Vähän niin kuin niin sanottua semmoista roskakasvia, joka kasvaa niin kuin kanaalissa ja trooppisessa vedessä. Mutta oikeasti se on erittäin proteiinipitoinen ja hyvä kaloille. Eli tässä se koko systeemin sydän on sitten. Tämä sydän oli tuo paketti tuossa, tuo tynnyri, siinä on se bell siphon, mutta täällä se paras asia, ne kalat. Eli tämä systeemi perustuu tähän kala-otteeseen, mikä mulla on tässä 300 kallonaa, mitähän tuo on sitten litroissa. Eli täällä altaessa on tilapia-nimisiä kaloja, mulla on noin 40 siellä nyt. 40 tässä kala-altaassa. Eli kala-altaan koko, mitä hän tuo olisi. 3 metriä pitkä, olisiko vajaa. Mutta paras asia, että tässä on rupes just, että nämä kalat on tehnyt poikasia jonkin aikaa, mutta nyt vasta ensimmäisen kerran sai säästettyä muutaman. Ja tässä mulla on pieni tämmönen verkko, tai niin tuo haavi, pieni haavi, tiheä selväinen haavi, johon mä oon saanut noin 10-20 pikkukalaa otettua tuosta erilleen. Eli kalat sain sit sattumalta, huomasin, että mulla on tämmönen kelluva tommonen muovi puu tuossa ja sit siinä on tämmönen muoviputki, missä on paljon tämmösiä lovia. Niin kun ne äitikala päästää ne pienet kalat suusta, niin nehän rupee uiskentelemaan tässä altaassa ja niin poispäin. Niin muutama on löytänyt tästä sitten turvapaikan ja
Siinä oli eilenkin oli varmaan 50 tai toista, ylikin 50 pientä kalaa. Ja edellisellä viikolla sai jo tuossa noin säästettyä muutamaa. Ja nyt niitä on suurin osa hävinnyt siitä, kun nehän syö nuo isot kalat, pienet kalat. Eli luonnonlaki pätee täällä kalamaailmassakin. Ja niille käy huonosti, kun ne lähtee tästä turvapaikasta poissa, uivat vähän matkan päähän, niin isompi kala tulee ja nappaa se siitä niin kuin lounaaksi, jos sattuu olemaan puolipäivä. Tai vaikka sitten illalliseksi, jos on vähän myöhemmin. Mutta nyt tämä on auttanut mua ja siinä on vieläkin on 3-4 kalaa säästynyt, pikkukalaa, tuolla putken sisällä ja tämän puun sisällä. Ja mä annan ne olla sinne, jos ne pääsee elämään isoksi asti, niin ne on sitten tosi kaloja. Mutta nämä on muut on sitten minun avustuksella todennäköisesti tulee isommaksi. Ja sitten tässä täytyy kohta ruveta tekemään tilaa tuonne kala-altaaseen, noita isommista päästä ruveta ottaa pois. Niin kuin mä oon laittanutkin ne nimiä, että siinä on Maukas on yhden nimi, Herkullinen on toisen. Sitten kaikkia muuta nimiä. Ja sitten tuon suurimmalle mä annoin semmoisen nimen kuin Seuraava. Eli Seuraava on sitten Seuraava. Eli tässä on tämä systeemi, okei. Kalat asuu vedessä, niitä ruokitaan kalaruualla. Mulla on tämmöisessä hyvälaatuista kalaruokaa täällä purkissa. Pieniä tämmöisiä oikeasti tarkoitettu taimenen ruokintaa. Sitä annan niille. Sitten annan tätä duckweedia. Tuosta noin, ne tykkää kalat sitä tosi paljon. Ja kanatkin myöhemmin, mitä tässä myöhemmin näytän sitten kanatarhaakin. Kalat syö tuolla, tekevät bisnestä sinne. Sitten se vesi pumpataan, mulla on pumppu tuolla, se pumpataan tänne ylös, grow beds. Eli tänne, tuolla näkyy varmaan putki tuolta alhaalla, näkyy putki. Sitten sielläkin varmaan näkyy, kun nousee tuolta noin 4 putkea nousee ylös, eli 4 näitä grow bedia on tässä, tai kasvualustaa. Ja mistä mä nyt näytän täällä, no tässä katsotaan, tässä näkeekö vesi tulee tuolta systeemiin. Ja pumppu pumppaa koko ajan, vesi tulee tänne ja pikkuhiljaa se nousee tässä kasvualustoilla, mikä on pelkkää tätä laavakiveä vaan, ei mitään muuta kuin laavakiveä. Se nousee tiettyyn pisteeseen tänne asti ja kuitenkin ettei tule yli ja sitten tämä systeemi, kun vedenpinta nousee tarpeeksi korkealle, tämä Bell-siphon systeemi on aika ovella, ei tarvitse mitään muuta kuin vesivoimaa tähän, eli pumppu pumppaa veden ylös ja vesi nousee täällä tuohon putken päähän asti. Eli tuo putken pää on säädetty silleen, että se korkeus on suurin piirtein tässä näin. Ja kun vesi nousee sinne ja tämä iso putki on tässä päällä, missä on tyhjiö tulee sisälle tavallaan. Tässä alipaine syntyy myöhemmin, kun vesi rupeaa menemään sieltä putkesta alas. Se imeitään ilman pois täältä tästä putken päästä ja sinne syntyy alipaine ja se on vähän niin kuin vessanpönttö tai semmoinen mitä se on nää, kun imetään bensata autosta, niin siihen tulee tää systeemi ja se vesi lähtee vauhilla, menee alas. Ja kun se vesi menee sit niin alas, että tässä tää putki, sivuputki tässä on niin sanottu ilmajarru. Eli kun se vedenpinta, nyt jos katsotaan noin, menee noin alas, menee alemmas kuin toi, niin se pääsee ilma sisään ja se katkaisee sen kierron. Ja nyt kun se kierto katkeaa, niin tuo pumppu silti pumppaa ja se rupeaa taas nostamaan tätä vettä täällä pikkuhiljaa. Vesi meni näin alas. Ja sitten rupeaa täällä nostamaan sitä, kunnes se saavuttaa tämän korkeuden ja taas syntyy se uusi kierto siinä. Ja kestää noin 15 minuuttia tämä koko systeemi kiertää läpi. Eli sitten tämä likainen kalavesi on pumpattu tuonne ylös, bakteerit ja muut hajottaa sitä. Ja mulla on matoja myös siinä systeemissä. Ei vaan nyt näy täällä, mutta madot on myös täällä sisällä. Ja madot syö sitä kalan kakkaa ja bakteerit hajottaa sitä ja kukat ja kasvit käyttää tässä hyödyksi. Ja niin kuin näkee tuokin tuo basilika, kuinka isoksi se on kasvanut. Ja tämä minttukin rehottaa tässä tosi hyvin. Tosi hyvältä tuoksuu muuten. Ja eli sitten vesi tulee alas, menee tämän pumpun tämän Bell-siphonin läpi. Sitten se menee näihin grow beds. Mulla on tässä vielä tämä deep water culture, tässä semmoinen, että niin pelkässä vedessä kasvatetaan. Ja se menee näiden läpi, valutaan vesi pikkuhiljaa tuonne. Eli täältähän se tietenkin alta on tullut putkistoa pitkin. Se kiertokulku jatkuu. Mulla on joka tuon alustan alla on oma putki. Tai toi viemäriputki ja se tulee tätä kautta ylös tänne. Jatkuu veden kulku alas. Menee tässä läpi. Eli täällä on tää puhistunut vesi jo. Ja myös nämä ottaa hyödyksi siinä kasvit. Ja sit se menee tähän viimeiseen altaaseen, missä kasvaa tää duckweed asolla. Se
Siellä on muuten plumerian kukka, ihan kaunis on. Ja sitten se valuu tästä näiden putkien kautta takaisin altaaseen. Eli tämmöinen se kiertokulku tässä, hyvin yksinkertainen. Sähkön tosi tarvii, että aurinkokennot voisi laittaa, että siitä pääsisi. Ja sitten mulla on tässä systeemissä on tämmöinen mato.